sitten lämpö, kun me ollaan puhuttu sähköstä ja kaasusta, niin sitten seuraavaksi puhutaan sitten lämmöstä, josta tulee puhumaan sykkeestä. Karoliina Auvinen, ole hyvä. Joo, hyvä kaikille. Kyykyttää slide nyt. Kuuluuko näkyy, myös ääni? Hyvä. Ainakin kuuluu. Joo, eli nyt tosiaan aiheena, että miten nimenomaan fossiilivapaassa ja sähköistyvässä Suomessa, että mikä on siinä lämpövarastojen rooli, ja mä käyn nyt tässä alkuun niin läpi vähän sitä, että mitä fossiilivapaa Suomi nyt tosiaan tarkoittaa. Tämä voi olla nyt monelle kertausta, mutta sillä tavalla, että miten siitä näkökulmasta, miten näitä lämpövarastoja niin on tarve sitten hyödyntää. Ja nyt kerron tähän tosiaan pohjalle tämmöiset taustanumerot, jotka on laskettu 3 vuotta sitten jo, mutta näiden eri... Anteeksi, sun ääni pätkii kaikille näköjään, laajempikin juttu. Siis se on vähän niin kuin tällainen vanhan ajan NMT-vaihe. Niin se kuulostaa, että sä oot jossain hassussa paikassa ja se pätkii aika paljon. Joku sun mikrofoni. Jos ei saa korjantumaan, niin sit se varmaan tarkoittaa, että täällä on pätkii. Mun pitäisi sitten vaihtaa tähän kännykän hotspottiin tuo yhteys. Saanko mä ehdottaa, että poista toi videoyhteys, koska jos on siitä kaistan leveydestä, niin katsotaan, jos se parantaa sitä ääntä. Käytetään vaan mikrofoni. No niin, kokeillaan puhun nyt. Okei, no kokeillaanko näin? Niin. Ei juurta. Ei auta. Ei, se kuulostaa vielä hassulta. No nyt mun menee sitten pikku hetki, että mä muodostan tämän yhteyden tuohon. Taidotaan vielä, mä katkaisen tuon. Eli nyt hetken aikana odotellaan, että kokeillaan, että sanoo toi Karoliinan ääni kanssa kuulumaan. Anteeksi. Kuuluuko nyt ääni paremmin? Kuuluu. Okei, loistavaa. No kokeillaan nyt uusiksi sitten vielä toi presiksen jako. Ja hiihkaset tosiaan, jos alkaa taas pätkimään, niin katsotaan sitten. Joo, eli 3 vuotta vanhat luvut, jotka on laskettu Aallossa. Ja tässä katsottiin tosiaan, että jos Suomessa primäärienergiatasolla fossiiliset polttoaineet, joita tällä hetkellä on noin 36%, niin jos ne korvataan sitten puhtaalla energialähteillä sillä tavalla, että biomassan käyttöä ei juurikaan lisätä muilta kuin lisäämällä tosiaan biokaasun käyttöä, niin miten tämä primäärienergia sitten voidaan tuottaa vähäpäästöisesti. Ja tosiaan näissä teknologiassa ja sitten myös niin kuin suhteellisissa hintaeroissa ei ole tapahtunut suurtakaan muutosta, joten nämä luvut on edelleenkin ihan valideja tänäkin päivänä. Mutta tähän kuitenkin huomiona sen verran, että näissä tilastokeskuksen primäärienergialuvuissa niin ei ole kansainvälistä meri- ja laivaliikennettä mukana. Eli sitten kun pitää siirtyä myös siltä osin kohti hiilineutraaliutta ja saada hillittyä ilmastonmuutos tähän 2 asteen lämpenemisen tasolle, niin silloin sieltä tulee ihan valtava
fossiilisten polttoaineiden käytön määrä lisää tähän, ja sitten sitä varten pelkästään niin tarvitaan esimerkiksi tuulivoimaa, niin helposti semmoinen 100-200 terawattituntia lisää. Mutta jos tosiaan ei oteta meri- ja laivaliikennettä mukaan, lentoliikennettä mukaan, niin Suomessa siis teollisuus, lämmitys, liikenne ja sähkön käyttö, niin niiltä osin, kun sitten korvataan niitä fossiilisia polttoaineita, niin ja mahdollisimman optimaalisesti ja resurssitehokkaasti, eli tarkoittaa sitä, että kaikki, mikä voidaan suoraan sähköistää, niin sähköistetään, ja sitten nimenomaan toi synteettisten polttoaineiden ja vedyn käyttö, niin lähinnä niin kuin varataan semmoisiin käyttökohteisiin, niin kuin raskaaseen liikenteeseen, säätövoimaan, ja semmoiseen teollisuuteen, missä tarvitaan todella korkeita lämpötiloja, niin siltä osin sitten vain hyödyntää niitä. Niin tällä tavoin tuulivoimaa tarvitaan semmoinen 100 terawattituntia, ja sitten näitä lämpöpumppuja nimenomaan kaukolämpöverkoissa niin pitäisi sitten lisätä todella paljon, kun sitten vielä tosiaan ei ylitetä sitä ilmastokestävän bioenergian käyttöä. No, mitä tämä sitten tarkoittaa, tämmöinen muutos kaukolämpöjärjestelmässä, niin se tosiaan sitten tarkoittaa sitä, että polttamisen sijaan niin pääasiassa sitä lämpöä ruvetaankin tuottamaan lämpöpumpuilla, joihin otetaan sitten lämpöä merestä, ilmasta, maasta ja sitten erilaisista ylijäämälämmön lähteistä, niin kuin jätevesistä ja rakennuksista ja teollisuusprosesseista ja niin edelleen. Ja sitten tämä lämpöpumppujen käyttämä sähkö, niin se tuotetaan sitten yhä enenevissä määrin niin tuuli- ja aurinkovoimalla. Ja silloin niin kun tämä bioenergian käyttö, niin se niin kun jää enemmän sinne pakkaskausien ajoille ja toimii tämmöisenä niin kuin huippu- ja varavoiman roolissa. Niin silloin, kun kaukolämpöjärjestelmä toimii pääasiassa just näillä lämpöpumpuilla ja sitten siellä on tosi paljon sitä vaihtelevaa uusiutuvaa sähköntuotantoa, niin silloin näillä lämpövarastoilla, jotka on kytketty tähän kaukolämpöverkkoon, niin niillä pystytään todella kustannustehokkaasti, koska nämä lämpövarastot on paljon edullisempia kuin sähkövarastot. Niillä pystytään sitten tätä vaihtelevaa sähköntuotantoa niin säätämään tosi kustannustehokkaasti. Tuulivoiman tuotanto niin kuin vuoden yli näyttää about tältä. Tämä on niin kuin Itämeren ympäriltä piirretty näitä tuulivoiman tuotantoja päällekkäin, niin näistä voidaan nähdä, että tuulivoima tulee semmoisissa muutamien vuorokausien sykleissä pääasiassa, ja semmoinen 5 vuorokauden vähätuulinen jakso niin on vielä mahdollinen, mutta hyvin, niin kuin, hyvin harvinainen. Eli pääasiassa niin tuulivoima tulee semmoisissa muutaman vuorokauden jaksoissa. Ja tämmöistä sitten nämä lämpövarastot sillä tavalla pystyy hyvin säätämään. Tässä näkyy vielä tämä, että miten tuulivoima ja sitten tietysti Suomen olosuhteissa niin aurinkoenergia, niin ne aurinkoenergia vaihtelee vielä enemmän. Et siinä on tietysti vielä tämä vuoden ympäri, että kesällä, siis talvella voi olla sitten semmoinen pitempikin jakso, että ei tule aurinkoenergiaa ja sitten taas pilveä ja pois pilvestä, niin voi taas aiheuttaa siellä aurinkoenergian kanssa, että se vaihtelee jopa niin kuin sekuntien ja kuukausien tasolla, mutta tuulivoimani vaihtelee pääasiassa just minuuttien ja sitten muutamien vuorokausien ja hyvin harvinaisesti maks viikon tasolla. Ja sitten on näitä erilaisia säätökeinoja, niin kuin tässä on ollut aiemmin puhetta, näistä sähkösäätömuodoista ja
just näistä vetyjohdannaisista, mutta sitten tosiaan nämä lämpövarastot, niin nämä pystyvät niin kuin tavallaan säätämään sitä, esimerkiksi sitä tuuli- ja aurinkovoimaa, niin sen koko vaihtelevuuden osalta. Ja tässä nyt on vielä aina sitten usein kysytä, että jos on nimenomaan lämmityksestä kyse, niin miten sitten tämä systeemi toimii, kun on se tosi kova pakkaspiikko tammikuussa. Niin tosiaan hyvä uutinen on, että tuulivoimaa tulee melko hyvin. Siis talvella tuulee paremmin kuin kesällä. Ja sitten taas kesällä tulee enemmän aurinkoa kuin talvella. Ja tässä mielessä niin aurinko ja tuuli, ne hyvin tietyllä tavalla tukee toisiaan vuoden ympäri tarkastellessa. Mutta tosiaan talvella yleensä tuulee hyvin. Mutta sitten siellä kun tapahtuu sitten se vähätuulinen jakso, niin silloin nimenomaan kulutusjousto automaatiolla, niin alennetaan tehoa lämmityksessä, sähköautojen latauksessa ja myös teollisuudessa. Ja silloin, kun nämä kaukolämpöverkossa on paljon näitä lämpöpumppuja, niin silloin just näitä lämpövarastoja voidaan purkaa sillä tavalla, että silloin sitten ne lämpöpumput, ei niitä voi pois päältä laittaa, mutta niitä voidaan sitten ajaa pienemmällä teholla. Ja sitten sähköä voidaan tietysti silloin tuoda ja sitten käyttää just näitä synteettisiä polttoaineita esimerkiksi kaasuvoimaloissa ja näin poispäin. Ja sitten kun taas tuulee hyvin, niin silloin tämä homma toimii sitten päinvastaiseen suuntaan. Mutta tosiaan tämä lämmön varastointi, niin se edesauttaa sitten systeemitasolla, ihan koko energiajärjestelmätasolla tätä niin kuin päästöjen vähentämistä, ja se edesauttaa tämän lämmityksen sähköistämistä näillä lämpöpumppujen avulla. Ja se vähentää myös sitten sitä huipputuotannon tarvetta ja parantaa ylijäämää ympäristölämmön hyödyntämisen mahdollisuuksia. Ja tällä hetkellä näitä lämpöpumppuja on rakennettu ympäri maailmaa hyvin erilaisia, just semmoisista pienemmistä, mitä Suomessakin on paljon, että on tämmöisiä niin kuin vuorokauden sisällä olevia varastoja, jotka sitten lähinnä niin kuin niillä pystytään tasaamaan tätä lämmön niin kuin piikkitehon tarvetta. Mutta sitten on myös näitä tämmöisiä maailmalla rakennettu näitä lämmön kausivarastoja, joilla pystytään sitten jopa ihan useampia kuukausia sitten siirtämään sitä lämpöä. Semmoisia on esimerkiksi useita tuolla Tanskassa, jossa myös aurinkolämmön hyödyntäminen kaukolämpöverkoissa niin on melko yleistä, ja siellä on tosi paljon niitä voimaloita. No missä mennään nyt sitten Suomessa? Niin Suomessa on parhaillaan rakenteilla lukuisia tämmöisiä uusia lämpövarastoja, ja ne on nimenomaan tähän vuorokausia viikkovaihteluhallintaa, ja näitä lämpövarastotyyppejä ja teknologioita on hyvin paljon erilaisia, ja tyypillisimpiä on nämä vesivarastot, jotka on niin kuin ihan vesisäiliöitä, tai sitten näitä käytöstä poistettuja öljyn varmuusvarastoja, jotka sitten täytetään vedellä. Mutta sitten on tämmöisiä hiekka- ja kiviainesvarastoja, sitten näitä keskisyviä geolämpöjä, kaivoja, niin niitä pystytään käyttämään lämmönvarastointiin, ja sitten on tämmöisiä niin kuin faasimuutokseen perustuvia suolavarastoja ja myös tämmöisiä jäähilevarastoja. Mut Suomesta nytten esimerkkejä näistä, niin esimerkiksi Helsingissä on tämä suuri Helsingin Mustikkamaan entinen öljyvarasto, joka on nyt täytetty vedellä, koko ihan huikea 260 000 kuutiota, ja se on niin kuin 2/3 tuosta Töölönlahdesta, että se on todella suuri. Ja siellä on nyt siis tarkoitus sitten, että se lämpötila vaihtelee niin kuin 45–100 asteeseen, ja sillä nyt pääasiassa niin kuitenkin tasataan kaukolämmön niin kuin kulutushuippuja. Mutta tämä varasto, vaikka se on niin älyttömän iso, niin se Helsingin niin kuin lämmön
kulutusta, jos ajatellaan, niin se riittää alle viikkoon, noin 5 vuorokaudeksi. Mutta kuten jo aiemmin nähtiin, niin se tuulivoima vaihtelee just siinä puitteissa, joten tämän kokoinen varasto niin pystyisi jo sitten edesauttamaan sitä, että koko energiajärjestelmä pystyy sitten toimimaan fossiilivapaasti. Sitten Kankaanpäälle on tullut tämmöinen hiekkavarasto. Sitä rakentaa Vatajankoski ja Polar Night Energy yhteistyössä. Ja siinä tuollaisessa hiekkavarastossa, niin siinä pystyy lämpötilat nostamaan hyvin, hyvin korkealle, eli 500-600 asteeseen. Eli tässä nyt mahtuu jo sitten pienempään tilaan niin enemmän sitä energiaa. Mutta täällä Kankaanpäässä niin on tarkoitus, että siihen varastoidaan tämmöisen dataservereiden ylijäämälämpöä, joka on semmoista 60 asteista, ja sitten se nostetaan tähän hiekkavarastossa niin semmoiseen 75-100 asteeseen, ja siitä sitten toimitetaan lämpöä tuonne kaukolämpöverkkoon. Sitten Vantaalla on itse asiassa kaksikin erittäin kiinnostavaa lämmönvarastointiin liittyvää hanketta. Toinen on nämä isot säiliöt, joita ollaan rakentamassa tuonne maan alle, jossa sitten se vesi, tai jossa on myös jotain muutakin ainetta, niin on todella kovassa paineessa ja tosi korkeassa lämpötilassa. Tämmöistä on Vantaa Energian rakentamassa, mutta Vantaalla on myös tulossa tämmöinen 2 kilometrin keskisyvä geolämpökaivo, jota tietysti sitten talvella pääasiassa käytetään sitä geolämpöä niin sitten kaukolämmön tuotantoon. Sieltä se geolämpö tulee talvella semmoisessa 30 asteessa ja sitten se lämpöpumpuilla priimataan 80 asteeseen, että se sopii sitten siihen kaukolämmön tuotantoon. Mutta sitten Vantaalla on tämä jätteen polttolaitos ja sitä jätevirtaahan tulee siis ympäri vuoden, jolloin sitä jätepolttolaitosta niin pidetään päällä myös kesällä, jolloin lämpöä juurikaan tarvita. Niin nyt sitten tämmöiseen keskisyvää geolämpökaivoon niin pystytään myös varastoimaan sitä lämpöä. Eli sitten kesällä niin sinne viedään sinne pohjalle tämmöistä ylijäämälämpöä ja sillä tavalla lämmitetään sitä keskisyvää lämpökaivoa ja sitten taas talvella niin sitten sitä lämpöä voidaan purkaa. Ja tässä on itse asiassa niin kuin suuri odotus, niin kuin, että sitten kun nämä keskisyvät geolämpökaivot kaupallistuu ja yleistyy, niin näiden myötä tulee myös sitten ihan merkittävä tämmöinen lämmön kausivarasto kapasiteetti energiajärjestelmään. Sitten on vielä esimerkkinä tämmöinen Lappeenrannan suolavarasto. Sitä pilotoi Lappeenrannan Energia yhteistyössä Elstorin kanssa. Ja täytyy siis mainita vielä, että nämä kaikki firmat, jotka on näissä, niin on siis suomalaisia, mikä on aivan loistavaa. Ja tässä pystytään myös tässä suolaakussa niin kuumentamaan toi akku hyvin korkeaseen lämpötilaan, 300 asteeseen, ja tämmöisessä akussa, niin tätä siis, samoin kuin sitä suola, siis sitä hiekka-akkuakin, niin varataan niin kuin sähkövastuksilla, eli sähköllä silloin yleensä, kun se on edullisempaa, ja sitten sitä puretaan silloin, kun sitten se sähkö on kalliimpaa. Ja esimerkiksi Lappeenrannassa, niin tällä akulla niin korvataan sitten maakaasun polttoa kaukolämmön tuotannossa. Ja tämmöinen lämpöakku niin sopii myös sitten teollisuudelle, jossa tarvitaan vaikka höyryä. Tämä on hyvä esimerkki siitä, että näitä lämpöakkuja on erilaisia ja sitten niitä pystytään tosiaan erityyppisiä niin hyödyntämään erilaisissa kohteissa, mutta tämmöisiä hyvin kuumiin lämpötiloihin niin taipuvia akkuteknologioita on myös
olemassa ja kehitteillä. Karolina, 10 minuuttia. Hyvä. Sitten mennään vielä viimeiseen pointtiin, eli mikä on nyt tänne, niin kuin kuitenkin tänne lämmityksen näkökulmasta, niin tässä lämmönvarastoinnissa semmoinen haaste. Eli ensinnäkin siis tämä kysyntä näille lämpövarastoille ylipäänsä kasvaa sitä myöten, sitten kun tuulivoimat lisääntyy sähköverkossa ja lämpöpumput kaukolämpöverkoissa. Mutta erityisesti näissä kaukolämpöverkoissa niin on tarvetta lämmön kausivarastoille. Ja niissä nyt on niin kuin haasteina kustannustehokkuus ja tilan tarve. Ja esimerkiksi Helsingin tapauksessa niin oli tämä Helsinkien LNG Challenge-kilpailu, ja siinä yksi voittajajoukkue niin ehdotti tämmöistä, että merelle voitaisiin rakentaa tämmöiset isot sylinterit, joihin voisi sitten varastoida sitä lämpöä. Ja tällä tavalla pystyttäisiin niin kuin toteuttamaan tämä lämmönvarastointi siinä älyttömän suuressa mittakaavassa, kun se pitäisi pystyä tekemään, niin sitten kustannustehokkaasti, koska esimerkiksi Helsingin Niemimaalla niin ei tuommoiseen niin kuin tilaa valitettavasti muutoin löydy. Ja se syy, miksi näitä nimenomaan lämmönkausivarastoja tarvittaisiin niiden lämpöpumppujen tueksi tai rinnalle, niin perustuu siihen, että niin kun lämpöpumppujen se investoinnissa, siis se niin kun CAPEX on aika korkea, jolloin olisi hyvä, että niitä pystyisi sitten käyttämään mahdollisimman pitkälti ympäri vuoden. Mutta nyt tässä on tämä havainnekuva, niin tämä on nyt Helsingin niin kun lämmön kysyntäkäyrä. Niin tästä voidaan just nähdä, että se talvi- ja pakkaskausi, niin silloin se lämmön tarve on, niin kuin, on hyvin korkea, ja sitten taas kesäkuukausien aikana niin se on hyvin, hyvin pieni. Ja kesällä yleensä on just, että silloin on niin kuin rakennuksista saatavilla paljon hukkalämpöä, silloin nimenomaan olisi tosi hyvä tuottaa aurinkoa, siis lämpöä aurinkolämpökeräimillä ja näin poispäin. Mutta se lämmön tarve ja tuotanto ja sitten taas se kysyntä niin ei oikein kohtaa. Niin jos olisi tämmöisiä niin kuin isoja lämpövarastoja, jotka pystyisi nimenomaan siis siltä kesäajalta niin siirtämään sitä lämpöä niin tuonne talven tarpeisiin, niin se edesauttaisi nyt nimenomaan merkittävästi näiden lämpöpumppujen niin kuin hyödynnettävyyttä ja niiden käyttö niin kuin vuoden ympäri tunneissa niin kasvaisi, mikä sitten parantaisi niiden investointien kustannustehokkuutta merkittävästi. Elikkä, mutta siis tämä ala kehittyy ihan valtavasti. Siellä on tosi paljon näiden lämmönvarastoinnissa niin tutkimusta ja kehitystä, ja maailmallakin on pienemmässä mittakaavassa ja myös just Tanskassa vähän isommassakin mittakaavassa, niin näitä tämmöisiä lämmönkausivarastoja rakennettu, että esimerkiksi Kanadan Ototoksissa on hyvä esimerkki, että siellä voi olla pakkasta jopa 33 astetta, ja siellä on näiden lämmönkausivaraston avulla, johon yhdistetty aurinkolämmön tuotanto, niin pystytään siis hyödyntämään siinä lämmityksessä aurinkoenergiaa 25% vuoden yli. Eli pienemmässä ja pienemmissä niin kuin kaukolämpöverkoissa ja kylissä näitä niin kuin lämmön kausivarastoja on, mutta näihin isoimpiin kaupunkeihin, niin siellä vielä olisi semmoista, pitäisi tarvitaan vielä uusia ratkaisuja tai uudenlaista ajattelua, niin kuin esimerkiksi tämä Helsingin Hot Heart niin kuin ehdotus osoittaa. Ja viimeisenä nyt, että Suomi voi tietenkin hyötyä energiamurroksesta olemalla aktiivisesti mukana just tämmöisten teknologioiden kehittämisessä ja käyttöönotossa. Ja hienoa, että näitä kaukolämpöpuolelle näitä erilaisia yrityksiä, jotka tarjoavat näitä lämpöpumppuratkaisuja ja ylijäämän hyödyntämistä ja myös näitä erilaisia lämpövarastoratkaisuja, niin on hienosti tarjolla. Kiitoksia.
Kiitos Karoliina. Oli aika myöhään. Kaikki on varmaan ihan väsyneitä, mutta onko tullut yhtään kysymystä? Ei vielä tullut. Mä ajattelen, että mä lämmittelen tässä. Niin kun tässä on näitä erilaisia niin kun noita laskelmia, jotka olivat niin Suomi-tasoja, ja sitten kerrottiin näitä erilaisia varastointivaihtoehtoja, niin Suomessa on hyvin erilaisia kaukolämpöverkkoja. Et meillä on niin kuin Helsingissä on jumalattoman iso, ja sitten on jokunen vähän pienempi, ja sitten on hirveän paljon pieniä. Niin onko noissa jotain niin kuin, tavallaan, oletko sitten tutkinut sitä asiaa, että minkä kokoiseen kaukolämpöverkkoon mikäkin soteltuu, vai onko ne niin kuin vaan sellaisia, että niitä täytyy vaan sitten niin kuin kokeilla tai pilotoida niitä? Jo noissa on yleensä tyypillistä, että tämä niin kuin lämpövarasto, että minkälainen tarvitaan ja miten se on mahdollisuus toteuttaa näin, niin se on hyvin niin kuin paikkakuntakohtaista. Ja sen takia niitä sovelluksia on ihan aikamoinen määrä. Mutta esimerkiksi Tanskassa, jossa on niin kuin keskisuuri kaupunkitasolla, missä on niin kuin useampi 10 000 asukasta, niin tämmöisiä on tehty lämmön kausivarastoja. Niin ihan yleinen tapa on ollut se, että on vaan tehty tosi iso kuoppa maahan ja eristetty se ja täytetty se vedellä. Ja sitten Hampurissa on esimerkiksi semmoinen, että kun on näitä tämmöisiä niin kuin jotain kaasuonkaloita ja sen tyyppisiä, tai sitten kuumavesilähteiden yhteydessä tämmöisiä esiintymiä maan alla, niin sitten niitä pystytään myös käyttämään niin kuin lämpövarastoina. Et se riippuu tosi paljon siitä, että mitkä sattuu olemaan niin kuin ne luonnonolosuhteet missäkin alueella ja tilan käyttö ja sitten tavallaan, että miten se energia tuotetaan, niin siitä alkaa sitten löytymään semmoinen kullekin paikakunnalle se optimaalisin ratkaisu. Eikö niin ole, että niin kuin yleissääntöhän on se, että lämmön varastointi pystytään sanoa merkittävästi se, niin kuin tosi tosi paljon pienempi kuin sähkön. Niin ja nythän näissä kaukolämpöverkoissahan on jo jonkun verran näitä tällaisia vesisäiliöitä, mitä käytetään tähän varastointiin, niin mikä sun mielestä niin kun tulee sitten kiihdyttämään näiden siis eri mittaisten kausivarastojen yleistymistä? Että onko siinä joku, mitä me odotamme, vai onko se joku investointikustannus on liian korkea, vai mikä siinä on niin kun nykyään tavallaan niin kun estää tai hidastaa noiden laajemman hyödyntämisen? Vielä tänä päivänä niin pääasiassa kaukolämpö tuotetaan polttamalla, ja niin kauan kuin ne polttolaitokset on siellä käynnissä, niin tavallaan ei ole mitään tarvetta tuommoiselle lämpövarastolle. Et se tarve alkaa syntymään sit siinä vaiheessa, kun niin sanottu tämä lämmöntuotannossa base load on ensinnäkin katettu lämpöpumpuilla. Sellainen tilanne alkaa olla esimerkiksi nyt vaikkapa Helsingissä, niin sitten kun aletaan katsomaan, että miten nimenomaan pelkästään sen lämmityskauden osalta, niin miten se lämpö tuotetaan nimenomaan lämpöpumppujen avulla, niin silloin se alkaa tulla, että okei, että investoidaanko lämpöpumput vaan, että ne on käynnissä semmoisen 3-4 kuukautta vuodessa, vai rakennetaanko sen ohen semmoisia lämpövarastoratkaisuja, jotka voi mahdollistaa sitten sen kapasiteetin pitemmän niin kuin ajallisen käytön. Niin silloin nämä alkaa niin kuin lyömään niin kuin kättä päälle, ja niistä alkaa löytymään myös se taloudellinen hyöty. Koska silloin niin näiden lämpövarastojen avulla pystytään niin kuin todellakin korvaamaan sitä huippukapasiteetin ja uuden kapasiteetin rakentamisen tarvetta ylipäänsä. Näetkö tuossa keskustelussa tuon Kriston kysymyksen, niin puhun näistä taloudellisista perusteista ja tästä rakentamisen tärkein ajuri, mielestäni sä taisit vastata noihin kysymyksiin ilman, että näit sitä kysymystä. Ja toinen on sitten, että on puttahtanut tuo Villen kysymys. Näetkö sen? Joo. Joo, eli mä voin ehkä tuon toiseen vielä just, että nimenomaan että se tärkein taloudellinen ajuri on sitten se, että pystytään
välttämään huippukapasiteetin ja lisäkapasiteetin rakentamista ja myös niissä sitä polttoaineiden käyttöä näiden lämpövarastojen niin kuin avulla. Ja esimerkiksi sitten, jos tämmöinen lasketaan vaikka keskisyvän geolämmön, niin kun geolämpökaivon siihen taloudelliseen yhtälöön mukaan, niin alkaa näyttää jo vähän erilaiselta silloin se taloudellinen kannattavuus. Mutta eli toi kaukolämpöverkkojen avaaminen kuluttajille sitten on keskusteltu tosi paljon, ja tämä on koko ajan, tämä on ollut jo EU:ssa niin kun tämmöinen mittelöinnin aihe vuosikausia, ja tulee varmasti olemaan edelleenkin. Mutta nyt tämä oma näkemys on nyt kehittynyt sillä tavalla, että tämä hiilineutraaliustavoite, meillä on enää 14 vuotta aikaa, jos sitäkään, saavuttaa hiilineutraalius. Niin jos katsotaan, että kuinka kauan meni sähköverkkojen avaamiseen, kuinka kauan meni kaasuverkkojen avaamiseen ja mitä siinä on tapahtunut myös hinnoille, niin ei ole välttämättä, se ei ole mikään oikotie onne. Eli tässä pitäisi ensisijaisesti katsoa, että miten oli se markkinamalli mikä tahansa, ja ne investorit, niin niille pitää nyt nimenomaan tehdä mahdolliseksi ja kannattavaksi nämä korvausinvestoinnit. Tähän ollaan siis ehdotettu myös esimerkiksi niin kuin markkinoiden avaamista erilaisilla huutokauppamalleilla ja tämän tyyppisillä, mutta se on tämmöinen keskusteluvyyhti, joka ei ole vielä edennyt mihinkään konkretiaan, mutta katsotaan miten siinä käy. Alright. Kiitoksia, Karolainen. Tuolla on vielä yksi kysymys, saat siihen vastaan. Näkytän Kristofferin kysymykseen, niin sitten alkaa teidän aikanne olla käytetty. Ja vastaatko vielä tuohon Kristofferin kysymykseen? Joo, eli kysyntäjousto kaukolämpöverkossa, niin siinä on haasteena se, että tämmöinen tunnin mittainen kysyntäjousto, semmoiselle ei oikein hirveästi tarvetta, eli tarvitaan tämmöisiä useamman vuorokauden mittaisia kysyntäjoustokohteita ja semmoisille tulee aukeamaan markkinat samalla niin kuin logiikalla kuin nyt, että sitä myötä kun ne polttamiseen perustuvat laitokset lähtee pois, niin sitä myöten tulee myös syntymään sitten kysyntää näille. Mutta niin kauan kun nämä polttolaitokset on, niin ei ole hirveätä tarvetta. Kiitos. All right. Minä kiitän Karoliinaa ja kaikkia esiintyjiä esityksistään. Ja nyt tässä vaiheessa tämä meidän webinaari päättyy. Ja sitten me pidetään tällainen 5 minuutin luova tauko, jona aikana odotamme, että nämä muut kuin Lähienergialiiton jäsenet poistuu tästä. Ja me siirrytään sitten tuohon meidän kevätkokoukseen. Että kiitos niille, ketkä oli tätä webinaaria seuraamassa, ja sitten